Täällä me ollaan Lammin tuvalla. Tuttu paikka. On. Täällä on käyty pari kertaa aikaisemmin. Tästä saatais tämä ulos. Tässä on muutama tuohon jääreunalla. Jos siitä reunalta joku hauki tulisi ja haluaisi mennä sisään. Pyssyn kanssa kun sä tuut. Joo, multipyssyn kanssa. Älä ammu mua. Ei, tää ei oo semmonen pyssy. Täällä on liukkasta paikut. Heippa! Nyt aion laittaa heti nämä chilipaprikat ja mansikkakoisot sitten tulemaan. Että niitä kylvämään. Täällä me ollaan Lammin tuvalla. Tuttu paikka. On. Täällä on käyty pari kertaa aikaisemmin. Herkullista. Oli hyvä lettu. Kyllä täällä on kaikkein parhaimmat letut täällä. Ja luonnonmarjat vielä siihen. Niin ai. Ne. Maistuuko Arille? Kiitos kysymästä. Erittäin hyvää maukasta. Niin. Sä et oo semmonen hotkia niinku me. Tästä tekee täyteläisen tää teidän hyvä seura, niin mä pitkitän tän syömistä. Tää on ollut kauemmin hyvässä seura. Vitsi mies. Oletteko valmiit? Eiköhän mennä. Sinne meni. Sinne meni. Sulla on aina se varassa. Aika iso. Terve. Emäntäkin paikalla. Mä just, että ootko sä Suren kanssa? Joo, Ari on matkassa kanssa. Se tuli tänne, niin se huomasi, että näköjään muoti on vaihtunut. Kyllä se nappasi jo toisen kehitystä.
oli tosi ainakin niiden aikaan. Niin, joo, joo. Se oli tosi ainakin niiden aikaan. Pyssyn kanssa, kun sä tuut. Joo, polttipyssyn kanssa. Älä ammu mua. Ei, tää ei oo semmonen pyssy. Täällä on liukasta paikotellen vielä. Tänään on hyvä keli tehdä tämmöisiä hommia, kun täällä voi kävellä hankea pitkin. Ei tarvitse kahlata täällä. Eli hain tunkin ja mulla on nyt vaan 2 tonnin tunkki. Mahtaako se jaksaa nostaa tuo ison tukkikärry? Siitä on ilmat hävinnyt Joo. renkaasta. Se meni syksyllä ihan mahdottomaksi. Ilmeisesti siinä on mennyt joku reikä. Ei pysynyt ilmaa kuin jonkin aikaa. Ja joka päivä meni tyhjäksi ja joutui ajamaan tämmöisenä. Niin tietysti sinne olisi voinut laittaa sisäkumin, mutta mä ajattelin, että tää on niin riekaleena jo sitten tää päällikumi. Kun koko pyörä renkaineen maksaa 59 €, niin ei siinä kannata paljon. Ja tästähän saa varapyörän sitten. Tässä on ihan eri kuviointi. Kuvio on eri, mutta rengaskoko on sama. Kuviolla ei ole väliä. Katsotaan, se nousee. Nostaako se nyt riittävästi? Näin se ei nosta. On sää pois, mutta ei saa. Täytyy saada nostettua lisää tavalla tai toisella. Jostain. Oi, laita tunkin tähän eri kohtaan. Nostetaan tuosta. Vaikka ei tää ole iso, mutta ei tätä nyt käsi jaksa nostaa. Niin. No niin. No niin, nyt se on siitä mutterit per. On tää helpompaa kuin renkaan vaihto. Mä olen noihin 2 takimaiseen niin laittanut sisäkumit. Ja kun ne vuosia. Nyt laitetaan tähän. Näissähän ei oo, nää on tupelles renkaita, ettei näissä normaalisti ole sisäkumit. Sitten kun ne rupee vuotaa, niin ne vuotaa. No niin, ja sitten käännetään pyssyssä kulkusuuntaan ja sitten tästä pystyy valittamaan paljonko tulee newtoneita. Kun ei näe. Ole silmällä se. Joo, nyt on 150 newtonia. Vedetäänpä silläkin.
400 newtonin se pitäisi tämä Parkside vetästä. Ei vedetä niin kova näitä, ettei haju. Siellä on. 400 on aika paljon. Joo, no niin. Sitten on tämä. Onkohan tää rengas ihan sekin? On ainakin vähän murtunut tuolta. Voisi olla ehjä, kyllä se voi. Ja Vannehan on kyllä sinänsä ehjä, vaikka mä melkoisia kuormia joudun vetämään vaan. Tietysti kun se on teli, niin se oli tuon toisen varassa. Kyllä toi voi vielä toimia, kun siellä laittaa sisäkumi. Ei pois kannata laittaa vielä. Ei, varapyöränhän siitä saapi. Ja kun periaatteessa kaikissa mönkien kärryissä on tämä sama koko, niin se sopii mihin vaan. No niin, sitten purotetaan teli alas. No niin. Se oli siinä. Heippa! Meillä kävi ystävät kylässä ja sain lahjoja, ihan koko vuoden lahjat ja tuliaiset, mitä voi kuvitella. Ensiksi on tämmöiset Minnan itse tekemät lampaan turkista tehdyt hanskat, mikä on aivan ihanat ja erikoiset. Sitten sain letlopi ja alafoslopi lankaa, että voin itse kutoa sinne aluskintaat. Hauska idea. Ja sitten sain toiset hanskat, mitkä on minkin karvaa. Ja nääkin on hyvin kivat, tosi hienot. Ensi talvena tarkenee. Sitten sain kortin tietenkin. Ja mikäs muu kuin pupukortti. Ja sitten sain siemeniä. Ja he koitti ostaa semmosia, että heillä oli ollut hauskaa, kun he miettivät, että mitä mulle ei oo. Niin ostivat semmosia. Eli tässä on Kiinan sipulia, vähän erilaista. Sitten on salkopapua. Sitten on mansikkakoisoa, mikä on hyvin erikoinen. En ole ikinä kuullutkaan, että siihen on pitänyt oikein nyt perehtyä. Ja tässä oli hauska, tässä luki, että 4 siementä, mutta siellä oli 6 siementä. Positiivista. Ja sitten oli vielä tämmöinen chilipaprika. Ja tässä oli sama, että tässä oli että 2 siementä ja tässä oli 6 siementä. Että nyt oli tosi hyviä. Ja näistähän nyt sitten pavuilla ja sipulillahan ei ole mitään kiirettä vielä, mutta nyt aion laittaa heti nämä chilipaprikat ja mansikkakoisot sitten tulemaan. Että niitä kylvämään. Tässä on nyt nämä äsken kylvetyt. Saa nähdä mitenkä ehtivät. Chilipaprika on tietenkin vähän siinä ja siinä, mutta hyvä se on kokeilla, miten käy. Ja tässä näkyy tämä, mulla on ollut nämä Nelson Gardenin LED-valot. Ja siihen tuli semmoinen vika nyt sitten, tai en tiedä onko se vika, mutta kun se on LED-valo, mutta tämä pääliosa on niin kuuma, että tästä ei niin käsin ei pysty ottaa kiinni. Eihän se LED-valossa pitäisi noin kuumua. Joten en uskalla sitä pitää päällä, ettei siinä nyt joku kärähdä sitten ja teet tulipaloa. Niin tämmöiset äkkipikaisesti ostin sitten tämmöinen kasvivalo, Airamin kasvivalo, mitkä on nyt tähän viritetty näihin säleisiin kiinni. Ja tää ei ole yhtään kuuma. Siinä ei ehkä se lumen arvo on niin korkea, mikä oli noissa Nelson Gardenissa, mutta kokeillaan nyt, jos näillä pärjäisi. Samalla nyt voidaan sitten katsoa vähän näitä kasvatuksia. Eli tuolla takana on nuo ikkunakurkut, mitkä on kasvanut ihan hyvin. Kiipeilevät mukavasti. Sitten mulla on tässä näitä yrttejä viimevuotisia, mitä on yrittänyt talvettaa.
Tämä Anis Iso on lähtenyt kaikkein parhaiten kasvuun. Näissäkin alkaa pikkuhiljaa tulla kasvua. Tuollakin alkaa tulee. Näkyykö siellä? Ja sitten mulla on tässä näitä yrttejä, sitruunamelissa. Pikkuhiljaa tulee. Ja oregaanotkin on siinä lähtenyt kasvuun. Sitten täällä on nämä tomaatit, mikä on ihan mahtavaa. Laitoin 33 kasvatukseen ja 35 on saanut. Et sehän on mahtava prosentti. Et tosi hyvin lähti kaikki. Ainoastaan tuo savitaipale ei lähtenyt niin hyvin, mutta nyt sekin on innostunut. Se oli vaan vähän hitaampi kuin muut. Paprikasta ei kaikki lähtenyt kasvamaan. Mulla oli omia siemeniä, kahdenlaisia. Tässä tuolla näkyy 3 riviä, niin siellä ei ole 1 pieni tulossa. Tässä on nyt tulossa ja tähän toiseen on tullut. Et en tiedä, oliko oikeaan aikaan sitten kerätyt siemenet. Ja tässä on 1 paprika, mikä sitä ensimmäisestä kylvöstä, niin ainut paprika, mikä tuli, että ihan hyvin. Sitten katsotaanpa tuolta. Täällä on sitten basilikat lähtenyt ihan mukavasti kasvamaan. Että semmoset kasvatukset tällä kertaa. Tämä on tämmönen ensikalastuspaikka. Kopralammen suu on sula. Sinne laitetaan katiska. Tuonne. No niin, tämä lammen suu on sulanut täällä ja nyt laitetaan sitten pari katiskaa ulos. Saataisiin vähän tuoretta kalaa. Hauki tai madehan olisi valtava hyvä, mutta haukia kai siitä tulee, jos jotain tulee. Tähän aikaan ei tässä mene kyllä ahveniakaan. Hauki voisi tulla. Katsotaanpa. Lähdetäänpä matkaan. No niin, katsotaan jos me tästä saatais tämä ulos. Tässä on muuta kuin tuohon jää reunaan. Jos siitä reunalta joku hauki tulisi ja haluaisi mennä sisään katsoa, että mitä siellä on. Ja vielä parempi kun menisi made, tuskin. Katsopa tuolla edessä, miten toi mun hiihtolatu näkyy tuolla, missä mä oon hiihtänyt. Se näkyy hyvin meidän hiihtolatu. On mäkin muutaman kerran sitten. Sä oot hiihtänyt enemmän. Komea on keli. 5 astetta oli yöllä pakkasta ja täys auringonpaiste, kirkas taivas, ei yhtään pilveä missään ja ei tuulekaan ja on kyllä hieno. Että vieläkin on varmaan, oliko se 4 pakkasta? Joo, oli 4 vielä kun lähettiin. Ne. Ja kello on jo kuitenkin 10 tai jotain. Vesi on puhdasta.
Vielä on hyvin jäässä. Huomasin juuri, että täällähän on jo esikasvatukset käynnissä. Kyllä luonto aloittaa esikasvatukset jo aikaisin. Kumpia tässä on? Keltaisia tässä on kai enemmän. Joo, se on Ulpukoita. ulpukkaa mitä tässä kasvaa. Joo. Tuo muualla on sit lummetta taas. Ihana, kun tulee kesäkylässä tää ja odottanut.